Okei. No, mutta ennen kuin me ruvetaan tätä kuvaa eksportoimaan tästä, niin meidän kannattaa vähän tutkistella, että minkä näköisenä se tulee sieltä ulos. Muuten JPG voisi nopeasti tehdä sillä, että tuosta vaan Save a Copy-kohdasta tallentaa sen JPGn, mutta kannattaa ehkä tehdä se täältä Export ja Save for Web työkalusta. Niin silloin me saadaan, tästä saa joko tämmöisen, missä voi katsoa sitä alkuperäistä kuvaa, tai sitten sitä, mitä ollaan tekemässä, tai sitten saa tämmöisen, missä ne on rinnakkain, se alkuperäinen ja se, mitä ollaan tallentamassa. Ja sitten saa vielä tämmöisen, että voi tallentaa, niin kuin kokeilla, vertailla useita eri niin kuin tallennusmuotoja tai laatuja tässä ja vertailla niitä toisiinsa tässä. Mä voin myöskin siirrellä tätä eri kohtiin, että jos mä haluan katsoa, miltä se vesi näyttää tai miltä se taivas näyttää, ja mä voin laittaa sitä myös vähän, että voin katsoa sitä vähän lähempääkin, jos mä haluan tarkastella, että miltä ne yksityiskohdat näyttää. Ja tässä ensimmäisessä ruudussa näkyy tämä alkuperäinen. Sitten jos mä menen tähän tokaan, niin nyt siinä on tulossa tuommoinen giffi. Giffeissä siis voi tehdä tosiaan niin, että voi määrätä valmiiksi, että kuinka monesta väristä se sen rakentaa. Eli sillä on maksimissaan toi 250, mutta se voi tehdä vaikka vain 16 sävyllä, mutta silloinhan siitä tulee tietysti hirveän näköinen. Mutta pidetään nyt näitä JPG-kuvia, koska me halutaan tutkia vähän sitä pakkausta ja mitä se pakkaaminen sille kuvalle tekee. Mulla on tässä on quality-numeroina niin kuin 0–100, ja se on määritelty sillä lailla, että mä en muista, onkohan sitten tuo 30 taitaa olla raja, että se on niin kuin low, tai sitten medium, ja missäköhän se muuttuu mediumista high kohtaan, ehkä jossain tuossa 50 tai jossain siellä, ja sitten on maximum, jossa on 100. Mutta jos me verrataan vähän sen, että jos me laitetaan nyt vaikka se 30, että se pakkaa onko se nyt 30% siitä alkuperäisestä koosta tai laadusta, eli tämä on low, matalalaatuinen tämä kuva, niin huomaatte, että tuon tekstin ympärykset menee tämmöiseksi ihan puuromähmäisiksi siinä kuvassa. Mä laitan vähän isommaksi vielä, niin näette sen. Eli se tekee sitä tuommoisessa lohkoissa sitä pakkaamista vähän suurinpiirteisesti. Sinne tulee tuommoisia epämääräisiä, vähän vääränvärisiä laatikoita sinne tänne, ja se menee tuommoiseksi niin kuin suttuseksi. Tuolla taas täällä merikohdassa, niin täällähän sitä ei huomaisi ollenkaan. Tämä on niin kuin ihan hyvän näköinen täältä. Mutta tässä esimerkiksi sitten mitä noi köydet, niin pingotettujen köysien ympärillä, niin siellä näkyy tuommoista pientä niin kuin häiriösuhrua kanssa. Että se ei niin kuin osaa tehdä sitä tasasta, eikä se osaa ihan tulkita, että mitä siinä nyt pitäisi tapahtua. Niin tämmöistä kuvaahan ei niin kuin, tietysti tuossa se on suurennettuna, että te näette sen paremmin, mutta kyllä se tässäkin näkyy, että se ei ole yhtä siisti kuin tuo alkuperäinen. No sitten me voidaan tähän toiseen laittaa siihen JPG, mutta jollain tuommoisella keskiverto, laitetaan nyt vaikka se 55. Tämä on niin kuin medium. Niin me voidaan tuosta taas mennä vähän lähemmäs katsoa ja vertailla. Se pakkaa sitä pikkasen, mutta ei tule ihan yhtä rumaa söhröä kuin tuolla. Ja sitten tästä voi tutkia sitä, että voi vähän vaihdella sitä ja katsoa, että kuinka paljon sitä pitäisi niin kuin laittaa sitä laatua siihen takaisin, että se oikeastaan ei haittaisi se söhrö. Niin kyllä mä sanoisin, että nettikäytössä niin tuossa 80 yläpuolella useimmilla kuvilla niin kuin näyttää kuitenkin 100% ihan hyvältä. Ja jos nyt verrataan, tässä näkyy muutakin tietoa, tässä näkyy nyt esimerkiksi missä se on täällä, se tiedostokoko. Eli nyt kun mä laitoin tuohon 83 laaduksi, niin tästä olisi tulossa 215 kiloa tämän tiedoston painoksi. Tämä, missä oli 29 toi pakkaus, niin täällä se olisi 56, eli tämä on puolet pienempi tiedosto kuin tämä. Mutta kaiken kaikkiaan niin
ei tämäkään kauhean iso tiedosto ole tämä 215 kiloa. Täällä ne sanoo sitten, tuossa alla näkyy tuo sekuntimäärä, se on sitten se, että kuinka kauan sen lataaminen kestää. Totta kai se riippuu vähän nettiyhteydestä ja koneesta ja muuten, mutta se on jollain perusteella laskettu tähän se, että kuinka nopeasti sen pitäisi lataa. Tämän pitäisi latautua 10 sekunnissa, tämä latautuu 40 sekuntia, se on aika pitkä aika kyllä. Sitten voi muuttaa tuolta vähän, että jos laittaa siihen sen progressive, se tarkoittaa sitä, että siitä JPEGistä tulee semmoinen, että kun se kone ei ole vielä ladannut sitä kuvaa, niin se näyttää sen ensin sillä suurinpiirteisenä semmoisena, että tähän tulee sitten jotain sinistä ja sitten joku oranssi, tässä on joku ehkä laiva. Ja sitten se tarkentuu se kuva heti, kun se on kone saanut sen kunnolla ladattua. Niin se on semmoinen, kun nykyään ihmiset on niin hirvittävän malttamattomia, niin se vähän auttaa siihen, että näkee jo, että siihen on tulossa se kuva, että jaksaa odottaa paremmin. Sekin muuttaa vähän se, että jos siellä laittaa sen progressive, niin se pikkasen muuttaa sitä, että kuinka nopeasti se latautuu ja sitten myöskin sitä tiedostokokoa pikkasen. Katsotaan sitten tähän viimeiseen, niin laitetaan siihen sitten vaikka toi PNG-kuva, joka on se häviötön. Ja siitä olisi tulossa nyt melkein 700 kiloa. Se lähentelee jo megatavua, joka on siis 1000 kiloa. Ja nyt tämä olisi niinku 100 sekuntia toi kilobaittimäärä, missä se latautuu. Mä en ole ihan varma tuosta sekuntimäärästä, mitä se tarkalleen ottaen tarkoittaa toi kilobittinopeus, että miten nopeasti se nyt milläkin laitteella oikeasti silloin tulee. Mutta huomaatte, että tämä ero on ihan valtava tuossa tiedostokoossa ja nopeudessa tuohon hyvälaatuiseen JPG:hen verrattuna. 200 kilosta 800 kiloon. Niin siinä on aika iso ero. Mutta tässä voi tosiaan tarkastella läheltä ja kaukaa eri kohdista sitä kuvaa ja miettiä sitä, ja se tosiaan riippuu kuvasta, riippuu siitä, että kuinka paljon niitä tasaisia värialueita siinä on. Niin kuin katsottiin, niin tuossa missä oli merialue söhröä, niin tuommoisessa kuvassa niin eipä se pakkaaminen ihan hirveästi siinä kohdassa haitannut. Ja joo. Laittakaa siihen kuvaan teksti ja tarkastelkaa sitä täällä vähän eri tallennusmuodoissa ja eri laatuisina tallennuksina ja miettikää sitten, että mikä olisi millekin kuvalle nettisivulla paras ratkaisu. Äsken unohtui sanoa tuossa, että tästä PNG:stä on siis 2 eri versiota, eli täältä kun me valitaan, että missä muodossa tallennetaan, niin täältä voi valita 24-bittisen PNG:n, joka on siis se häviötön, josta tulee toi 700-kilonen. Ja sitten siellä on toisena vaihtoehtona on toi 8-bittinen PNG, jossa on paljon niin kuin rajatummat vaihtoehdot. Tässä on esimerkiksi toi väripaletti on rajattu vähän sen ja muuta. Ja se aiheuttaa tietysti sen, että jos sitä menee niin kuin lähemmäs katsomaan sitä kuvaa, niin siellä niin kuin nyt mä vaihdoin nämä kaikki. Jos verrataan nyt tuohon hyvälaatuiseen JPG:hen, niin näkyy, että täällä toi väriliuku ei vaihdu niin tasaisesti, kun siellä on se rajallinen paletti, niin aina, että missä vaihtuu yksi sävy toiseen, niin se ei näytä ihan samalta. Mutta joo. Mutta tiedoston koko on myös valtavasti paljon pienempi tietysti sitten silloin. Ja paitsi että näitä voi tässä vertailla, niin sitten aina se, mikä näistä on valittuna, vaikka nyt mulla sitten, mä valitsen vaikka tämän, siinä on toi pieni sininen kehys, ja silloin kun mä painan save, niin se näillä asetuksilla, mitä mulla tässä on, niin tallentaa sitten tästä kuvasta version. Ja kannattaa ottaa heti tavakseen, että tallentaessa katsoo tarkkaan, että mihin oikein tallentaa, ettei ne koulun koneet tule täyteen kaiken maailman roinaa. Eli tuosta valitaan, että vaikka nyt laitan tähän työpöydälle tämän kuvan sitten. Ja tuossa voi vaihtaa sen nimen, jos haluaa. Tallenna. Noin.
Ja sitten kun mä avaan tämän Finderin täältä, niin mä voin etsiä sen tiedoston, ja vielä jos mä oon valinnut tässä kansiossa tiedoston ja painan Command ja I niin kuin info, niin se tekee tämmöisen pienen koosteen, josta mä näen tosiaan, että mikä se todella toteutunut kuva, niin kuin se tiedoston koko, kun se oli äsken vaan arvio, niin nyt täällä tulee sitten se tarkka koko, että minkä kokoinen se tiedosto on, mikä tiedostomuoto, sitten täällä lukee nyt ne pikselimitat ja väriavaruus, ja jos siihen on tallennettu väriprofiili, niin se näkyy siinä, ja kaikki muut tiedot täältä sitten löytyy.